Vittu, mä no vittu. Oh. Hullu laki. Oisitte sanonut jotain, mä ois pistänyt sen flapsin päälle. Hää, mä luulen, et sulla on sen flapsin päällä. Mistä suunnasta sinua ammuttiin? Voi olla, et hangarin sisältä peräti. En tiedä mistä yhtään, oli rynnäkkökivääri kyllä. Joo, en nyt näe. Yhtä. Verno, missä sä oot siellä? Hangarissa. Näit sä, mistä mua ammuttiin? Mä en kuulu sitä ees. Sä delasit. Kuolin. En mäkään kuulu yhtään mitään. Siis lukiks sinne Joni äsken minkille? Ei tullu mitään ei. Semmosta. Niin, mulla on 2 tonnia verta vielä. Mä vuodan ja mä oon tajuta ja mulla on 2 tonnia verta. Voinko joku tulla paikkaamaan mut sit kun te ootte hoitanut se homma? Missä te muut ootte? Missähän se mahtuu muuten olla? Se on nyt just teidän rynnäkkökivärillä ampunut. Ei kyllä näy mitään. Ettekö te kukaan kuullu? Ei kuultu mitään. Mä kuulin vaan sen osuman. Mutta missä te muut ootte? Ne jää takatukkalla tai kytiksestä ja pusikas. Joo, ei ollut. Mä olen tässä ekassa hangaarissa sieltä lennon johdosta päin. Joo, sen me nähtiin, mä en tiedä, menitte sinne. Sä oot siinä ekassa, mut ammuttiin siihen vitu ekaan hangaariin. Ammut sä mut, Verno? Siis en, mä muuta oon vähän zombi. Näit sä, kun mä kaaduin? En mä nää sua täällä hangaarissakaan edes. Mä menin alta, menin siihen alta. Onko paha paikka? No on, mut ammuttiin äsken. No, mulla on vielä vähän helppoa siis niin. Kuka sut ampu? mä teen takkisen. Ne pelästi jotain ja meni mua ihi. Mä disconnectasin. Ei! Onks sul toista epipeniä? Mitä? Miten se nyt onnistut? Odota mun sun takan, älä hullu vielä ammu. Eiku, räjät, eiku. Noni, tulta reikään. Noni. Ui! Eikä... Leim. Wow. Tossa oli noiden hangaarien välissä tommonen teltta, mä olin sitä menossa kattoo ja sitten tuli laukauksia jostain, mä en nähnyt mistä. Joo, se on se sama perkeleen DMR, jotka siellä. Et on niin, mut mä sain bändäkettyä ja kaikkea. Verno, pystyt sä auttaa tuolla? Se on ansaittu kuolema tuolla nimellä, voi jumalauta. Tos menee rassi, mut missä kaikki, tuolla kaikki muut, ahaa. Nyt pitäis venaa joku puoli tuntia, että joku tulee tonne ja sit räjäyttäis. Ei! Se oli seinä pitäis. Kyllä tohon tuli reijät, kyllä tuli. Et sen pitää olla enemmän nähtävä sit se tuhoutus. Se faurioitu. Odottakaapas hetki tässä. Kilahti korvissa yksi ammus. Rassi, missä oot? Tässä, mun takana. Katto sortu, mut ei mitään muut. Vetääkö joku sitä tänne? Joo. Sehän voi myös kantaa. Mitä? Että... Mitä? En mä sanonut mitään, mitä? Mäkin vedän sitä samaan aikaan. Repeekos kahtia. Mulla on niinku drop body tässä niinku. Säkin vedät. Vedä sinne suuntaan, vedän tänne suuntaan. Hei, älkää. Nauhoitettu on näitten puhe. Se tuhoutu! Eihän! Ei. Mitä vittu? Kauppias ja maalias ja kapanossi! Mitä joo, se tapahtui? Joo, tuolla voimaa saatana. Ai vittu. Se ammus sillä AS50. Joo! Ne leskaan vittu hitaasti suoraan päin. Mihin sä oikein ammuit sitä? Suoraan vittu tuulilaseihin. Ei vittu. Voi, oliko se pilotti vai? Kaikki ne. Mä otin Trapsille koko paskan. Rampo, mitä tehdä? No, saat ihan vitun kaukana musta. Go. Moi. Niin sä ajat jostain Polanasta vai? Rekkalismut. Mihin nyt lähtee? Oho, ilman asfaltti rekkaan tehdä. Voit olla törmäämättä. Haluut sä mennä edellä? Joo. Missä voimme käännetä? Ei missään, kysytään tää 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 tää
Mitä kriisistä olette? 13.7. No, no, tää on kukkulan takana. Nolla 13, 07 te ootte. Teo, siis te ootte. Me ollaan 13.13. Wow, nyt. Wow, mitä on? Ai vittu ei! Mitä sä teit vittu? Käytin sitä action ruutua. Hei, te kuulette paskaa musta siellä direct chatissa. Mä sit on vähän epämukavaa, Matilla. Siis tää on tankattu ja tää on vihreellä. Mut mä tuhoisin sen vitu kopteri, miten niillä on taas se? En tiiä, mut tuu vitu näkkii tänne. Ei sitä FI, kun ei FI-servulla voi laittaa kopteri mihinkään, mistä sitä ei löytäis. Tässä on, täällä on yksi kepsi. Seitsemän tota, ja tuolla on merkki tuolla kartassa, teltat ja kopteri. Onko? Siin kohdassa? 14.15. Vittu ei arvatkaa mitä, mä oon tajuttomana täällä edelleenkin. Vittu, etitään se meidän rekka takaisin, vittu. Joo. Se on tosi vaikea löytää se meidän rekka, mut siis eiköhän tää onna. Ihan vitu sama, nyt mennään kuule lentelee. Kaikki on kyydis. Don't fuck this up. Niin, nyt pistetään autohover päälle, jos tulee pupupöksyä. Varovasti! Chernogorski. Koi lisää menos. Täällä on ihan kusinen toi viepistansa. Nyt on valot päällä. Kato mitä toi vitu Rossi kirjoitti. Ei oo zombeja ainakaan. Tuollakin on joku palava juttu. Joo, no nyt synnyreit. Nyt kyllä lakittaa aika pahit, me ollaan ylösalasi. No nyt. Mitä tapahtuu? Mä painoin enteriä. Mä yritin kirjoittaa chattiin. Tää on masentava. Mä en jaksa tätä. Pickup truck. Täällä on kolme killia. Aa, täällä on tota... Joo, rekka. Tää on vähän huolestuttama. Persestä. Ei tää on hirveen risata. Nyt ammutaan, nyt ammutaan! Ammutaanko? Kuolin. No, miten niin. Ras? Miten Rassi? En tiedä. Siellä te tuutte. Koha. Siinä. Meni liikaa, ehkä. Tää menee auto, mitä vittua? Meneekö? Menee. Pikappi. Onks teillä konekiväri? Oh, missä suunnassa se tulee? Tuolla, vittu mä näen! Reittäkää. Ammu, tuulta, tuulta. Juokse pystyssä vaan. Noi just. Planeetit. Kyytii tuu kyytii. On kyydissä. Juhu. Näkyyks mitään? Mä en näe. Vittu ei oo suunliekit. Suunliekit. Niin kun sä ammut tien vittu ilmaa. Käännä kylkeen niin mä ammun. Ei kun on kuteen, mut käännä vaan. Tuolla mä näen. Käännä oikeelle. No ei, siellä, just siellä. Enemmän siellä. Siellä on kolme tyyppiä. Ota. Enkinen on ottanut osumaan, se on keltaisella. Mennään. No ajetaan vittu vaan. Sata kupia. Tää voittekohan te ketään tossa saa? Ei tullu me ilmoitusta. No ei. Tää ainakaan mulla. Tuliks pieni tuskahiki? Vähän se.
Oo toi kiva peli. 101051. Kauan nää oikein palaa? En mä tiiä. Meni maihin, meni maihin! Mä en näe. Mikä vitu tehdas oikeesti? Mä en tiedä mikä tehdas tossa noi on. Vittu se on maissa sieltä. Olette kahden siilon päällä. Kattokaa etäisyys siihen. No kun se on mun ammut. Tähtäämäs. Mä ammun. Ammu. Triki kuoli. Connection. Kuoliko? Hyvä duuni. Toinen kiipee sinne. Sama torni. Misko? Vittu toi apsi on. Joo, mä näen. Etäisyys mikä on 600, 633. 600 vaan. Loading. Oletteko se kaukana tosta? Hyvä, osu, osu, osu. Kuoli. Jee, yeah, kaksi murderia. Mikä hampuuta. Missä se nyt on? Tossa on zombi meidän vieressä, tappakaa. Range tulee, se on 500, 600 metriä, 600 metriä, 700. 700 metriä. Missä kohdassa avaat? Se juoksee tonne... Menee kohta sen piiloon. Jees, vaihdetaanko me servi? Tossa on ku noobi meidän vieressä, mitä vittuu? Niin on. Missä? Missä? Mitä helvettiä? Tappakaa nyt zombit. Don't go, don't go, come back. Come back. Hey, dude, come back. We love you, man. Let's go. Mikä kaiken täällä nyt on sailessa? Ah, me tarvii vettä. Okei, okay, tulee rantaa. Mitä me tehdään tälle? Hey, you speak English? What's your name, man? Who are you? What's your name? Hey, what's your name? Tell us your name. Speak to us. Who's the director? Come on. Hey, don't move. Vittu, mä katon. If you don't have microphone, then we will have to kill you. en mä halua mitään mykkää, homo. Dude! Samoin tähän... Hei, how to take gun? Hei, se puhuu meille! Se puhuu meille siihen Hesperin vittu! Would you like to shoot us? And take our stuff? Hei, ei me nyt vittu voi tappaa tätä, tää on ehkä ottanut sen jalat vaan, vittu! Ei se elää vielä! Per, se elää vielä! Ei elä! Se kuoli se, vittu! Se ei osannut puhua, ei pysty. What's up? Hi. Do you have a microphone? Tell us a joke. Hey, he's... Oh, you're bleeding! Okay. Miks vitus me törmätään näihin pelaajia, jotka on ensimmäistä kertaa pelaamassa? Press period. Vitu tyhmä neesi, saatana. Mitä tuot takaa? Zombe. Tuo kas. Se muuttuu valkoihoseks. Nyt voi sitten mennä niinku brassailemaan, että hei mulla on yksi tappo vittu, mä oon pro. No nyt tulee, jeppi tulee, aja läpi. Ampukaa. Aja. Älkää vitus ampuko, Kuka sitä ampuu? Me ammutaan. No on tuolla mäessä ne kaks sniperiä. 300 metris. Mitä vittuu, niillä on absit. Ei oo absit, vittu AS-50 TVS-t. Moi saatana. Kuoli. Kumpi se tappoi, minä vai? Se oli siinä. Hieno, mats. Ja se disconnectas. Killi. Mä oon sulle varmaan.
No, ei ku mulle tuli bandit. Mulle tuli bandit tappo. Tuolla on se pelaaja. Missä? Juoksee sitten rinnettä alas suoraan meitä kohti. 630. Se ryömii vai? Ei, tossa juoksee. Siellä on pelaaja. Kaksi pelaajaa. Tuo ryömii jätkä. Vittu. Taylor was killed. Nice one. Jee, mä sain tapon siitä. Tavoitteko se ryömiä? Missä se toinen oli? Ammurassi. Et vittu tiedä mitä mä sanoin vittu, mä piilotan tän. Älä vielä, mä haluun ruokaa sinulle. Ei sulla. Hei, mulle veripussi, mulla on vaan 8 000 ja nyt lähdetään vittuun täällä. Hei! Yeah, hello? Hei! So, I'm just, I wanna start over, and, you want my gear? I got, you're gonna give me your gear? If you want them, yeah. Mitä sä sekoilet? Löysit jonkun? There's night vision goggles, if you want, range finder. Joo, löysin. Puhuuks sulle? Puhu. Cool, thanks. There should be a ghillie suit in the back as well. Grafiikkabukeja. If you want that. Unless they're bugged out, I don't know. Alright, thanks. See you around. Bye bye. Hey! Hey! This may sound weird. Can you shoot me? In the head, please. Okay. I wanna start over. Yeah. Thank you! Okay, see ya. Bye. Mä kuole sit. AAAAAH! Oikeesti mä kuole tänne? No mä en maha sille yhtään mitään. Let's go back boys! Voi vittu! Joo, mä kuolen. Mä en voi mitään. Lepää rauhassa.